Pottu ja särki. Ja Pottu lähtee tässä nytten teilaamaan meidän saamaa kalaa tommosella ongen päällä. Katsotaas miten Pottu... No niin, ja sieltä särki poikki ja oi perkele! Nyt sattu särkeä. Nyt sattu, oi! No, tota ei vissiin enää grilliin laiteta. Puhutaan siitä, että nyt ei grilliin vissiin särkeä enää pistetä. Särki on kuollut. Särki on kuollut ja Pottu oli reilu mies. Mikä on Pottu nyt? Taas tulla peräsuolesta muuten suole tulossa. Ei. Noin vissiin kuuluu. Löit sitten särkeä mahaa ja... Se on nyt perattu. Tässä on tulos. Nyt se on perattu. Hyi saatana oikeesti. Mun ei edes mieli kalastaa enää. Mä oon kalamies. Se on elos vielä. Tästä päästä takas. Ei se on vielä elos. Pitäisikö päästä takas? Se on vielä elos. Oliko nyt ihan varma? On se elos vielä. Niin no. Mä tirvasin sitä päähän, mua ahdistaa. Nyt muuten roiskahtaa vittu. Roiskahtaa. Joo. Kuka hakee sun makkaa ihan grillistä ja palaa siellä? Makkaras palaa. Pää irti. Aika hyvä oli. Mitä vittua? Tolla saa, tiedätkö mikä syvämeren Oi, ei nyt muuta. Nyt tätä kalaa. Nyt muuta hauesta. Nyt muuta hauen kalastuksesta jumalauta. No niin, ja sit jatketaan kalastusta.